Jumalan armoa, rauhaa ja rakkautta. Ja jälleen kerran joudun pyytämään tuhannesti anteeksi sitä, että keskeytän tämän teidän miellyttävän puheen sorinanne taas siellä. Onhan se mahtavaa, kun yhteen tullaan, niin saadaan aina sitten myöskin vaihtaa kuulumisia ja tälleen. Mutta kun tuo kello on tuon 11, niin on aikakirjoihin merkitty, että pitäisi alkaa sunnuntain Jumalan palvelus aamukokous täällä Tohmajärven Saalemilla ja täytyy olla uskollinen ja pistää tämä kokous käyntiin. Amen. Olette sydämellisesti tervetulleita tänne, kuin myöskin siellä netin takana sinä, joka sitten jossain vaiheessa tätä Jumalan palvelusta tältä sunnuntailta siellä netin äärellä katselet, niin olet sydämellisesti tervetullut mukaan tähän tilaisuuteen. Ja kuin myöskin sinä, joka olet tänne Saalemille saapunut, niin olet jälleen kerran tullut ihan oikeaan paikkaan. Meillä varmasti tänään tulee olemaan ihan sellainen mielenkiintoinen kokous, näin uskon. Meillä on täällä vieraina isä ja poika. Aamen. Kaikista tärkein meillä unohtuu. Pauli ja Jani Särkkä, nousetteko sen verran ylös, niin otetaan varmasti heidät taputuksin vastaan tänne Tohmajärvelle. Se on tuo Särkän suku sellaista, että siinä näitä Jumalan palvelijoita on enemmänkin tuossa suvussa, vaikka Särkkä ei sukunimenä niin hirveän yleinen olekaan. Paulin veljenpoika on tuolla Malmilla helluntaiseurakunnan johtavana pastorina ja tällä tavoin, ja tiedän Paulin perhekunnosta, että siellä jokainen palvelee elävää Jumalaa. Sen verran en malta olla kertomatta, Pauliin olen tutustunut reilu 20 vuotta takaperin. Pauli oli yksi niistä veljistä, jotka olivat siunaamassa minua Espoon helluntaiseurakunnassa Taivastielle. Silloin 40-vuotis vankilalähetys päivillä ja Janiin tutustuin sitten seuraavana vuonna, kun olimme Isossa kirjassa syksyn peruskurssilla, niin sinne Jumala oli sitten Jani johdattanut ja myöskin yhteys Janin kanssa löytyi. Ja ei nyt välttämättä niin aina hirveästi olla oltu tekemisissä muuten, mutta tuolla ollaan aina pitkin työntekijäpäiviä ja konferensseja nähty ja iloittu siitä, että olemme saaneet uskomme säilyttää. Hallelujaa. Ja niin Pauli kuin Janikin niin ovat saaneet sydämelleen olla mukana kantyössä ja vankilatyössä, ja Paulilla on siitä työsarasta pitkä kokemus. Vieläkin se on tänä päivänä niin, että evankeliumissa on Jumalan voima, joka vapauttaa ihmisen kuin ihmisen niistä syntikahleista ja syntitottumuksista, jossa hän elää, jos ihminen antaa siihen Jeesukselle mahdollisuuden. Jeesus ei kenenkään elämässä tee mitään väkivalloin. Sen takia me muistetaan monia kertomuksia siellä, kun Jeesus tulee ja lähestyy ihmisiä, niin hän kysyy aina, mitä sinä tahdot, että minä sinulle tekisin. Eri sanamuodoin, mutta hän käyttää monta kertaa juuri tuotakin sanamuotoa, että mitä sinä tahdot, että minä sinulle tekisin. Ja silloin, jos ihminen on herkällä paikalla ja sellaisella paikalla, että Jumala on hänet tavalla tai toisella kiinni ottanut, niin silloin siinä helposti tulee se, että Herra, minä haluan, että sinä pelastat minut. Vapautat minut synnin kahleista, riippuvuuksista ja tänä päivänä vaan tuntuu, että nuo sielun vihollisen juonet riippuvuuksissa ja kaikenlaisessa syntielämässä niin ovat todella tiukat ja monenlaista uutta kujetta vihollinen niihin on rakentamassa ja solmimassa. Mutta on hyvä todellakin muistaa edelleenkin se, että evankeliumissa on voima. Saisinko pyytää sinua, Veka, tulemaan tänne mun kanssani tähän alkurukoukseen. Ryynäsen Veikko on meidän seurakunnan kanyhteyshenkilö ja pyysin Veikkoa tuossa
rukoilemaan kanssani tähän alkuun. Että ole hyvä, Veikko, aloita vaan siitä. Joo. Oi rakas Jeesus, kiitos rakas Jeesus siitä, että sinun vielä armosi riittää vielä tänä päivänä kohtaamaan meitä. Oi rakas Jumala, sinä olet tämän päivän tehnyt ja aivoitellut ja suunnitellut ja sinun kohdaltasi on hyvät suunnitelmat. Kiitos tästä aamuhetkestä, johon me saamme valmistautua ja aloittaa tätä täällä temppelisalissa, rakas Jeesus. Anna meidän kohdata sinua, pyhä ylistetty Jumala. Sinä tiedät meidän ajatuksemme, tiedät taistelumme, surumme, ilomme. Sinä haluat olla meidän jokaista tänä päivänä kohtaamassa. Me emme tiedä tässä hetkessä, mitä sinä suunnittelet, mutta sen me tiedämme, että kun me avaamme sydämemme, tahdomme kohdata sinua, niin me saamme kohdata, rakas Jeesus. Sinä olet synnöistä vapauttaja, sinä olet semmoinen taivaallinen elämän antaja meille näinkin, tähänkin aikaan ja meidän tilanteeseemme. Siunaa rakas Jeesus veljiä, Jania ja Paulia, kiitos tuosta alttiudesta, kiitos tuosta työsaralla, johon olet astuneet ja julistavat, pitävät esillä Jumala pyhä sinun sanasi. Jumala, sinä, joka et katso ihmiseen, vaan sinä haluat kohdata jokaista syntien määrästä ja ihmisen teoista huolimatta. Sinä haluat täydelliseen vapauteen, joka antaa elämän, joka kestää kerran sinun kasvojesi edessä, kun sinut tulemme kohtaamaan. Siunaa Kari-veliä. Hän on vähän lunssaisena, mutta Jumala, sinä olet kuitenkin yläpuolella. Sinä voit lunssankin parantaa ja antaa tuohon lunssaisenkin. Vaivattuun siihen hetkeen, Jumala, se joka on ylitse kaikkien sairauksien. Anna Karin kokea sitä lepoa ja rauhaa. Oi mestari kallis, kiitos hänen alttiusta palveluksestaan. Kiitos Jeesus siitä, että sinä tänä päivänä virvoitat meitä jokaista ja sinä teet sen, jos me niin tahdomme. Aamen. Kiitos. Kiitos. Lähdetään jatkamaan tästä tätä kokousta. Yhteisellä laululla. Jani Särkkä tulee tänään hoitamaan tuota musisointia ja säästystä. Ja ensimmäinen yhteinen laulu on täältä hengellistä laulukirjoista. Laulu numero 435, Siunattu varmuus. Tämä on laulu.
ylistän Herraa ainaisesti. Tämä on laulu sydämeni. Ylistän Herraa ainaisesti. Aion katsoa suoraan silmiin, vihollista pakene enää en. Se on lyönyt mua arkaan kohtaan, kompuroin verta vuotaen. Aseeni mä jälleen lataan. Voittajan puolella taistelen. Herätys tulee, sen tiedän nyt varmaan. Herätys tulee, sen tiedän nyt varmaan. Pimeys luulee mun luovuttaneen. Herran voimassa nousen uudelleen. Kuninkaat ja ruhtinaat, heitä en aio enää kumartaa. Tiedän yhden vain valtiaan, jolle kuuluu kaikki kunnia. Herätys tulee, sen tiedän nyt varmaan. Herätys tulee, sen tiedän nyt varmaan. Terveisiä Pahkasalosaaresta, jossa sijaitsee legendaarinen paikka nimeltä Tuusniemen kanni. Isältä kysyi, että tarviiko se miten paljon aikaa. Se sanoi, että puhalla nyt ulos se, mitä sun sydämellä on. Unohtanut varmaan se, että mä oon ollut Savossa vähän aikaa, että siinä saattoi olla pikkusen. Täytyy joutua jarruttelemaan. Mutta ihan lyhkäisesti, miten mä ajauduin, se on nimittäin, johdatui, ihan miten vaan. Mä yritin pyristellä vankilatyöstä kannin kuvioista pois, ihan tosissaan. No kuinkas ollakaan, autoasentajahommat loppu, metsurihommat loppu. Lääkäri sanoi, että minun polvella niitä ei enää tehdä. Eihän niitä polvella tehdä tietysti, mutta kun ei koivet antaa myöten enää tehdä, niin sitten oltiinkin ja ihmeteltiin 7,5 vuotta. Ja viime juhannuksena sitten minun ei pitänyt lähteä edes käymään juhannuskonferenssissa. Minä ajattelin, että mä oon lusinut siellä niin monta juhannusta talakoissa, että minä oon nyt pois. No, nuorempi tenava näki sitten mainoksen, että siellä on Jippi suurkonsertti. Ja sanoi, että sinne on niin kuin meneminen, pääseminen, että isi lähtee ja vie nyt sinne. No, sinne lähettiin. 15 minuuttia käveltiin kentällä ja kävelee vastaan. Mies, jonka nimeen kohta kuulet, mutta mä vaimolle sanoin, että mä käyn
paiskaamassa Kuopion senaattorille kättä, kun ei ole pitkään aikaa nähty. No Laukkasen Keijo ei sanonut yhtään mitään, se toljotti vähän aikaa, kun öi aapisen laijassa ja töksäätti, mitä sä teet työksesi. Meillä on Keijon kanssa semmoinen omalaatuinen huumori, niin minä sanoin, että tuota makkoilin sohvalla ja räjin lattia. Että en tiedä mitään, että mä oon työtä. Sanoin, että no tulee pahkasalla. Mä ajattelin, että no Johan pomppas. Ja tosiaan kotiosoite on tälläkin hetkellä Pöytyällä. Sen verran voi maantiedosta paljastaa, missä se Käpykylä sijaitsee, niin se on taas tulla ihan toisella puolella Suomea ja pikkusen etelämpänä, lähellä Turkua. Ja Tuusniemi nyt on tuossa Joensuun ja Kuopion kutakuinkin puolessa välissä. Työmatkaa vajaa 500 kilometriä. Mä sanoin Keijolle, että kuinka pitkään sä annat miettimisaikaa, että tässä on pari muuttuvaa tekijää, että miten tämä homma nyt hoituu, no, että tunti tai kaksi. Mä sanoin, että no se oli taas savolaista päällikkömäisyyttä, että siinä ei turhia nikotella. No siinä vaimon kanssa käveltiin nurmikolla pikkulenkki juhlakentällä ja Tarja katsoi silmiä ja sanoi, että sä oot 7 vuotta oottanut. Nyt on se hetki. Ja minä änkyin tämän, että ei hyvänä aika, että tajuat sä, että missä se on se koko Pahkasalo. Että mitä väliä silloin, missä se on? Se on se juttu, mitä sä oot aina halunnut tehdä ja nyt palaa vihreät valot, anna mennä. No, minä sitten heinäkuun alussa ajelin Tuusniemen saareen. 3 viikkoa yhtä kyytiä olin saaressa ja sitten Laukkanen sanoi, että pitäisikö sun välillä käydä kotonakin. Mä ajattelin, no sovitaan sitten, että 3 viikkoa saaressa ja reilu viikko kotona. Mennään nyt näille. Ja siitä se lähti. Toinen tarina on sitten se, että sitten mietin, että kun ei siellä ole asiakaspaikkoja ja majoituspaikkoja kuin 4 kaverille, että jos mä vallotan sieltä nyt sitten yhden asunnon, niin se on sitten taas kannilta nekin vähäiset eurot pois. Ja sitten vaimon kanssa mietittiin joskus, että mitähän hullua varten me ostettiin asuntovaunu, että kun ei meillä ole autoa edes millä sitä voi vetää. Tai auto on millä voisi vetää, mutta miehellä ei ole korttia millä vejettäisiin, sanotaan näin päin. No minä tulin saareen, oli sen 3 viikkoa ja sitten tuumasin, että no mäpä tempasin sen siltä heinikosta, kun jouduttiin sitten toinen auto hommaamaan semmoinen. Sekin on taas tarina. Et silloin kun mennään siinä tarinassa, mikä on etukäteen kirjoitettu, niin kaikki palat vaan loksahtelee. Ei sun tarvii niinku huutaa pää punaisena, että herra auta nyt. Ne tulee kuin Manulle illallinen. Ja no mä kerron ensin se autohomman, että mä sitten läksin kotoa taas tapani mukaan saareen ja emäntä laittoi viestiä, että muuten hyvä, mutta hänen kesäloma loppuu, että millä hän kulkee töissä, että sulla on talo auto. Mä sanoin, että no kirjoita Facebookiin, että jos jollain nyt sattuisi jossain nurkissa olemaan joku rupsu, millä nyt ajelee hetken aikaa. No, seuraavana päivänä tulee Volvo pihaa, ajettu tietysti jo 500 000 kilometriä, mutta mitä sillä. Renkaat pyörii eteen ja taakse ja kääntyy molempiin suuntiin. Ja auto oli valmiiksi jo rekisteröity vaimon nimi. Ja omistaja sanoi, että maksuaikaa vuoden loppuun asti. Ja jätti auton pihaan. Eli toi kotiovelle sen auto. Ja minä löin sen Volvon perään sitten Soliferin ja läksin Loimaalle katsastaa. 7 vuotta tosiaan heinikossa ollut tuo vaunu, ei sitä ollut vejetty mihinkään suuntaan, että se piti ensinnäkin pestä. Ja naureskeli, että no on se tämäkin vaununpito, että koivuja kasvoi jo katolla, pieniä koivuja, että se oli jonkun aikaa seisonut. Ja laakista vaunun läpi leimasta ja nyt mä oon siinä asuntovaunussa sitten talavehtinut tuolla ja viime yönä majoitin isäukkeliakin siinä. Että tällainen Jumala hullu mä olen. Ja haluan olla. Osittain siitäkin syystä, että se on kyllä niin kotona nähty se, että isän elämässä
ja koko meidän perheen elämässä, mitä se on se Jumala huolenpito pientä ihmistä kohtaan. Monessakin kohtaa se on meillä nähty. Velipoika jäi henkiin, vaikka meinas tukehtua. Onneksi en silloin itse ollut kotona. Mun pää ei olisi varmaan sitä kestänyt. Ja monta muuta. Minä en telonut enkä telonut toisia silloin, kun minä luistelin tuolla poluilla, mistä ei se enempää. Olisin tavattoman ylpeä varmaan tänä päivänä, jos mä voisin sanoa, että mä oon ollut ikäni uskossa. Mutta silläkin lenkillä oli oma tarkoituksensa, näin mä uskon. Kuljen täällä, kyselen, katson hiljaa, vaieten, taivaan rantaan tähyillen, missä viipyy sateet sen. Miksi taivas pidättää poutapilvet? Nyt vain näen, kunpa sade pisarat vuotais maahan kostuttais. Anna sade, Jumala, sydän kaipaa odottaa. Anna kaste Golgatan virvoittamaan kuivamaan. Katson ylle vainion, tähkäpäät jo kypsät on, korjuumiehet puuttuvat. Lapset Herran uupuvat, johda jälleen ristin luo, missä virtaa lähde tuo, joka janon sammuttaa. Lapset Herran uudistaa. Anna sade, Jumala, sydän kaipaa odottaa. Anna kaste Golgatan virvoittamaan kuivamaan. Tahdon nähdä voiman sen, joka muuttaa ihmisen. Veren voiman valtavan, murtuu kahleet maailmaan. Herra, tässä polvistun, en voi muuta. Antaudun niihin käsiin, tässä jään, joissa arven jäljet nään. Anna sade, Jumala, sydän kaipaa odottaa. Anna kaste Golgatan virvoittamaan kuivamaan. Anna sade, Jumala, sydän kaipaa odottaa. Anna kaste Golgatan virvoittamaan kuivamaan. Mä oon monta kertaa
tässä viime päivinä, kun on liikuttu vähän siellä ja täällä kitaran ja kirjan kanssa, tehnyt sellaista hiljaista mielessäni tutkimusta. Mä oon istunut elämäni aikana monennäköisissä tilaisuuksissa ja vaikka minkä näköisissä ja kokoisissa kinkereissä. Mutta entistä vakuuttuneemmaksi tullut tässä, kun on ikää tullut, niin kuin näkyy, että on hiuksetkin katolta jo tippunut. Niin entistä vakuuttuneempi siitä, että tämä ajan keskellä ei mikään muu toimi kuin yksinkertainen ristievankeliumi. Ilman mitään turhia juttuja. Me sitten tuossa Juukassakin Keijon kanssa todettiin, että monta kertaa naurettu Keijon kanssa sitä, että ei olisi Keijokaan uskonut joskus silloin vuonna käpy ja kirves, että me ollaan työpari. Minä olin semmoinen tämmöinen teletappi ja vankilassa isän mukana, isä pitämässä vankilatilaisuutta ja Keijo oli vanki. Ja nyt se on minun pomo. Meistä voisi oikeastaan meistä särkistä sanoa, se oikeastaan niin kuin se on yksi semmoinen lauseen pätkä Raamatusta. Velipojan kanssa monta kertaa, kun velipoikankin tuohon Savoon rantautunut Kuopioon, niin puhuttu, että ei meillä oikeastaan ole mitään muuta kuin se, että me saarnaamme ristiinnaulittua Kristusta. Ei mitään muuta. Monta kertaa Markuksen kanssa, velipojan kanssa, puhuttu sitä, että kun emme nyt olla hirveästi mitään teologisia seminaareja istuttu. Onko se sitten hyvää vai pahaa, sen voi jokainen mielessään pähkäillä. Mutta eipä se Paavalikaan leuhkinut millään mulla kuin sillä, että julisti ristiinnaulittua Kristusta. Ja sen ympärillä, varmaan tänäänkin pyöritään sen risti ympärillä, emme siltä hirveän pitkälle päästä. Auta Herra mua valvomaan, etten eksyis sinun tieltäsi. Ohjaa minua täällä kulkemaan, luottaen vain sinun johtosi. Herra, ilman sinun voimasi on mun aivan turha taistella. Kiitän sinua sinun voimastas, jolla tahdot täyttää heikonkin. On niin monta, jotka kulkee kohti kuolemaa, eivät tiedä, että sinä annat elämän. Osoita nyt, Herra, mulle oma paikkani, olla sinun todistajasi.
Anna mulle tuska sieluista. Auta mua heille kertomaan. Sinä rakastat, tahdot vapauttaa. Kahleista mitsito maailmaan. Aika kuluu, Jeesus saapuu pian. Tule tänään hänen luoksensa. Älä käänny pois, löydät vapauden, jonka Jeesus tahto lahjoittaa. On niin monta, jotka kulkee kohti kuolemaa, eivät tiedä, että sinä annat elämän. Osoitan nyt, Herra, mulle oma paikkani. Olla sinun todistajasi. Yhden laulun vielä laula, sit mä päästän tuon vanhemman särkä irti. Tää laulu on vanha, vanhempi kuin minä. Melko varma. Ja mä tämän kuulin ensimmäisen kerran Toivakan vanhassa Betaniassa joskus vuonna Käpy ja Nakki. Siellä soitti semmoinen kaveri 12-kielisellä kitaralla, Heinosen Veijo nimeltään. Ja mä muistan sen, kun Veijo tätä laulo. Ja sit myöhemmin kuuli, kun minulle rakkaa Heimo, eli romaaniheimon pojat, veljet veteli tätä kanssa. Ja mä ajattelin, että voi veljet, kun joskus osois soittaa kitaraa. No sitä, kun näitä sormia rupesi sit vääntelemään, niin se on oma tarinansa, että mitä siinä tapahtui. Kuinka kauan meni ja niin edelleen, mutta tänään ollaan tässä. Tahdotko taivaaseen sisälle porttiin? Herrani, avuksi huudan sua, armahdan, tahtosi taivutaan. Opeta kanssasi kulkemaan perille sun turvissas koko tie. Tahdotko taivaaseen sisälle porttien? Sinne ei synti päästä voi. Jeesuksen verellä puhtaana pestynä aukenee ovet autuuteen.
sulkeudu kokonaan Herralle juuri sellaisenaan. Enkelitkin taivaassa riemuitsee. Syntinen, kun käyristin juurelleen, tahdotko taivaaseen sisälle porttien, sinne ei synti päästä voi. Jeesuksen verellä puhtaana pestynä aukenee ovet autuuteen. Taivaskin sinulle avataan sisälle, pääset ian kaikkiseen lähellään. Jeesuksen vieressä puhtaana verellä pestynä, tahdotko taivaaseen sisälle porttien, sinne ei synti päästä voi. Jeesuksen verellä puhtaana pestynä aukenee ovet autuuteen. Se tuo poika meinaa vaan väkisin saa vanhalta ukolta tipaan linssi. Jumalan armoa ja rauhaa teille. Terveisiä Keski-Suomesta. Siellä sitä ollaan eletty ja sieltä sitä on lähdetty liikkeelle eilen jo, kun tuon pojan luot Pahkasalon saareen. Terveisiä vankilatyöstä, kantyöstä, ja on sanonut, että minä olen semmoinen köyhiä apostoli. Minä en ole oikein näillä foorumeilla niin tykännytkään niin hirveästi olla. Totta kai minä olen julistanut siellä, missä on pyydetty, mutta viimeksi minä olin tuolla julistamassa Jyväskylän Siionin alakerrassa, en yläkerrassa, siellä korkeassa pöntössä, vaan alakerrassa. Minä tykkäsin olla, että olinkin silloin, kun linnassa olin, niin rundissakin alakerrassa, että se ei laske minua Jumalan näköjään tuonne yläkertaan ollenkaan. Siellä baarin kantajissa, siellä alamiesten keskellä, Raija lähti sinne rukouskokoukseen, niin minä sanoin, että minä lähden sinne omien joukkoon. Siellä oli tatuoituja tyttöjä ja poikia, ja siellä sain heille tätä elämän evästä antaa. Ja sitä olen yrittänyt nämä yli 40 vuotta vankilatyössä mukana olleena, niin julistaa evankeliumin sanomaa. Ja kyllä se, niin kuin poika sanoi, että en minäkään ole tuosta risti ympäriltä päässyt kovinkaan kauas, että kyllä se vaan tuppaa sinne ristillä olemaan. Ja kyllä minä, rakkaat sisaret ja veljet, tänä kauniina talvisena päivänä haluaisin teille sanomaan, että meidän on aika tulla Kristusta lähelle.
Mä oikein itse mietin sinä, että kuinka helposti sitä loitonee tästä hengellistä toiminnasta ja työstäkin. Tulee semmoinen tapa, muotoisuus, kristittyä elämää. Totta kai se on hyvä olla uskossa, mutta tässä pimenevässä maailman ajassa niin pitäisi meidän rakastua uudelleen Kristukseen. Päästä lähelle, tuntemaan se haavoitettu pohi, joka on meidät lunastanut ja hoitanut meidät terveeksi. Me laulamme tuosta verestä ja minä oikein sytyn silloin, kun puhutaan ja lauletaan näistä verilauluja, julistetaan verran evankeliumin sanomaa. Se on oikein semmoinen neskapiilet kihelmöimää siitä, että nyt ollaan päästään lähemmäksi sitä totuutta, mitä Jumala tahtoo meille julistaa sanansa kautta. Minä kun pääsen alkuun, niin ei tuohon aamulta löytyä. Raija, vaimo laittaa terveisiä pastorille ja Arjolle ja teille kaikille. Se sanoo, kun mä otin tämän Eraanko almanakasta, meinaatko taas lausua runoa? Se on, että elää hyvä ihminen, sinä lausun runoja, kun et se ole runon lausuja. Minä välitäkään, minä en ole mikään runon lausuja ole, mutta se sanoma, mikä on tässä runossa, niin sehän tässä ydinasia on. Saimaan Jaakkokin sanoi, että en minäkään oikein mikään hirveä runon lausuja, mutta minä tykkään niistä niin hirveästi, kun se on väkevä sanoma. Ja tämä varmaan sopii tähän hyvin tähän päiväkokoukseen. Tämä on Vappu Heimosen kirjoittama vienyt runokirja, ja mä oon aina joskus silloin tällöin itselleni tästä lukenut vähän sytykkeitä. Ja toivoisin, että sinä, rakas kuulija, joka kuuntelit tämän runon, niin syttyisit. Tässä on meille jokaiselle semmoinen pieni eväs. Mies sanoma alhaalle on Vappu Heimonen kirjoittanut. Vie pelastussanoma kaikkialle, vie rannolle venheiden siltojen alle. Löydät viluisen veljesi pakkasyöstä, kerro hänelle sanoma pelastustyöstä. Vie suljetun sairaalan sisäpuolelle ja julista vapautus taakoista tuolle. Ken valittaa tuskassa taakkojen alla, kerro Jeesus on auttaja kaikkialla. Vie sanoma vankilan muurien sisään, siellä korotat katseet taivaan isään, joka sielun ja ruumiinkin kahaleet voi poistaa. Tämän sanoman voit yhä uudelleen toistaa. Vie sanoma onnesta osattomille, päihteiden orjille, poloisille. Tuntee Jeesus heinäkin taistonsa kuuman, näkee suunnissa soutavan himojen huuman. Vie veljenä heimolle halveksetuille, sano Jeesus on auttaja sulle ja mulle. Samanarvoiset kaikki on edessä Herran, valtaistuimen eteen koottuina kerran. Vie sanoma teille ja vierille aidan, joku sieltäkin kulkijaksi käy polun kaidan. Jeesus syntyi auttajaksi alhaisille, antoi voittovoiman syntisille. Eikö muuten väkevä Vappu Heimonen saanut? Kyllä meillä on työkenttää. Kaikille meille löytyy työkenttää. Ja Jumala tahtoo tässä lopuajassa meitä kaikkia käyttää. Varmaan Tohmajärvelläkin. Mä oikeastaan tykkään karjalaisista. Eikö tämä Karjalan kunnailla olla täällä? Mä olin armeijassa 60 tuossa Onttolassa Joensuussa ja mä silloin kierteltiin näitä Viininjärviä ja kaikki nämä Rääkkylät ja Kiteet ja kulettiin vähän siellä sun täällä. Mutta sitten me oltiin työkomennuksella, mä en muista oltiinko me Rääkkylässä vai oltiinko Hammaslaissa, niin me yhdessä perheessä oltiin viikko työkomennuksella. Oli semmoinen syksy, että tarvittiin maanviljelijät apua, niin siellä mä tutustuin oikein Karjalaan, mutta voi, nyt ne ampuja.
niin kuinka lämpihenkisiä, niin kuinka lämpöinen, se on ihan erilainen kuin savolainen, karjalainen. Oikein mä tykkäsin, että voi kun täällä olisi hyvä olla. Kyllä ne pyyti silloin kovasti jäämään rajavartiostoon hommiin, mutta ei sitä jääty. Kiitos Jumalalle siitä. No sen verran tuosta omasta, en lähnyt omaa elämäni teille kertomaan siitä, että olisi kyllä hirveän pitkä tarina, mutta 76 Turun keskusvankilasta tammikuun 27. päivä pääsin pois. Mulla oli muovikassissa koko omaisuus ja kylläkin Raamattu sillä muovikassissa. Karki varmaan tietää, mikä on muovikassin elämä. Se ei ole ihan niin semmoista ylellistä kantaa muovikassia, mutta silloin täytyy kantaa muovikassia. Siinä oli lähtökohta, mutta olin uskossa, kun sieltä vapaudun. Ja kyllä tulisi aika paksu teos siitä, kun kuitenkin tein sen päätöksen, että tätä tietä, mikä Jeesus avasi mulle rikkinäiselle, aggressiiville, väkivaltaiselle miehelle. Kyllä mä tälle tielle lähden. Ja on se vaan kannattanut. Jumala antoi mulle, rukoilin puolisoa ja Jumala antoi mulle puolison, joka 6-vuotiaana jo oli antanut elämänsä Jeesukselle. Tämmöiselle rikkinäiselle, epäonnistuneelle ihmiselle, niin Jumala antoi avun, terveen avun. Kyllä mä sanon, että kyllä se tuo Jumala antama avu on se hieno avu. Mä sanon, että tuskin tässä olisin ilman rajaa. Niin suuri merkitys sillä on, kun Jumala antaa avun. 4 lasta on mulla, Jani on vanhin. Jani kulki, minun oli semmoinen vahtosammuttajan kokoinen. Taisi kiertää kaikki linnat mun kanssa. Melkein. Mikkelissäkin sanoi jo pappi, että nyt oli yksi 12 vuoden vanha, että ei lasketa enää, mutta ei käy kyllä varmaan. Mä menin vartiopäällikön luomaan, että se on ihan melkein kapalosta asti ollut mun mukana linnassa, niin mikä nyt tökkää. Se on tullut siihen ikään, että se ymmärtää. Minä olen, se on ymmärtänyt jo pitkään hyvää ja pahaa. Vartiopäällikkö sanoi, että ei muuta kuin mukavaa. Joo. Jumala on ollut hyvää ja pitänyt huolen ja antanut rikkaa ja mille. Ennen kaikkea, kun 77 kukkuloita läksin vapaudun, niin rukoilemalla rukoili, että Jumala, älä koskaan enää näitä porttia aukaisi. Sitten kun Ilmari Kaskikallio pyyti mulla 77 sillä vuoden alussa, sitten kun lähti todistamaan huittisen, mutta en millään. Mä lähden linnaan, en sitten millään lähden linnaan. Mä kerran kaukaa kaikki linnat. Mutta nuorten ryhmä sitten kerjäsi, että no eihän se mitään menetä, että lähden nyt mukaan. Ja kyllä se Jumalan johdatus oli. Siellä kun minä näin sitä joukkoa, kun todisti omasta uskoon tulosta, niin silloin siellä Huittisen kirkossa niin Jumala laskesi, että sano ihan selvästi, että tämä on sun tuleva työkenttä. Vielä sanoi, että se on joku harha, visio, kuvite, joku muu kuiskas kuin Jumala. Ei tämä ole Jumalan puhetta. Kyllä se vaan oli. Ja siitä lähti 77 melkein. Ensin omaa toimintoa, sitten 87 lähtien sitten koko toimistiin Jumalan valtakunnan työssä, tässä vankilatyössä ja kantyössä olen mukana ollut. Mahtavaa on ollut, mahtavaa nähdä sen, että Jumalan sana on elävä ja voimallinen. Se pelastaa ja tekee sen tehtävän, kun me julistamme evankeliumin sanomaa. Mullakin on näitä paperilappusia, minä en näistä niin hirveästi tykkää. Janikohan se oli. Jani se oli jo. Minä siellä kotona joskus, mulla oli tämmöisiä saarnanpoikaisia ja minä niitä siinä polupetin vieressä oman kirjoituspäivän ääressä yritin raaputtaa, kun oli
joku palvelustehtävä ja hikoili siinä ja yitä, että poika pörräs siinä mun vierellä tällä. Ja minä sanoin, no mikä sinulla on, Jani? Sanoin, että mikä se, mitä sä isä siinä touhu, että tullaan tuskaan. Sitten se kahtoi kurkista ja sanoi, että kuule isä, et sunkaan saa vaan siinä värkkää kuivaa paperisaarnaa. Kyllä se meni se minun saarna sitten roskakoriin. Olen koittanut välttää näitä paperisaarnoja. Ne on teologit ja koulun käyneet, jotka niitä pitävät ja hakevat, ammentavat sieltä erilaisia teoksista niitä saarnan poikasia. Mutta nyt kun on tullut siihen ikkää, jo, että no kyllä mä uskallan sanoa niin kuin Mannisen Veikkokin, että on tullut siihen ikkää, että päivät muistelee nimiä ja yöt juoksee vessassa. Niin täytyy raaputtaa vähän tuonne muistiin jatkeeksi paperillekin. Se on tosi asia muuta se asia. Joo, Mannis Veikkokin se huomasi. Niin jotakin täytyy muistiinpanoja pistää. Mutta se työ, mitä Suomen rangaistuslaitoksella tällä päivänä tehdään vankilatyössä, niin se on hedelmällistä työtä. Mä olin helluntaiherätyksen koordinaattorina, separaattorina, minä sanon, niin parikymmentä vuotta ja yksittäin sitä hoidin ja juoksin pitkin poikin tätä Suomen niemeä. Ja nyt niitä taitaa olla 6 vai 7 koordinaattoria. Kun minä jätin pois, mutta onpa se ollut valtaansa tehtävä, minulla tajunnutkaan, että minun näin valtaansa tehtävässä, että täältä 6-7 ukkoa ottaa tilalle, kun minä läksin pois. No, jospa ne tulee paremmin hoidoksi, mutta se mikä meillä on Suomen varan, että julistajia on paljon ja me teemme Suomen rangaistuslaitoksessa helluntaiheräyksellä ehkä semmoista mittavan työn, mitä vapahtunut tekee. Tässä joskus, kun minä kotona rupesin raaputtamaan tulla, että noin 1-2 vaan tuossa kotona, tästä on jo aikaa, että ketään mä muistan, että ketään sitten oikein sitten selviytynyt tänne elämän tielle, uusi elämä, niin multa meni varmaan semmoinen vajaa viitisen minuuttia, mulla oli 30 nimeä, ja mä lopetin sen. Mutta että eihän mä lähde näitä keräämään. Mutta ajatelkaa, että siinä hetkessä jo tuli 30 nimeä, jotka varmasti olivat jo. Monta niistä oli jo vanhemmistoveljiä, sanan julistajina tässä herätysliikkeessä. Kyllä mä muistan Tuppurasen Markkukin. Meillä oli vankilapäivät, niin se makasi siellä, kun oli joka paikka täynnä, laulavat vartijat oli siellä meillä kanssa. Meillä tupa pirtti niin täynnä porukkata, että Tuppurainenkin oli semmoinen haapalauta siinä penkki siinä saunan pukuhuoneessa, niin se just Markku siihen sopii, niin mä ajattelin, en kauan kuin Markku näin, mä ajattelin, sopisitko vielä tuohon? Niin en uskonut silloin, että Markku, Jumala ottaa Tuppuraisen Markunkin niin käyttöön. Ja paljon muuta. 2 KK:ta meitä on 2 KK:ta, jotka hyvin tunnen. Mutta mä muistan niin elävästi sen Espoon kirkossa sen valtaisan vankilapäivät oli. Ne oli muuten hyvät päivät. Mutta muodon muutos on aika valtava, kun Jumala aloittaa meissä työssä. Kiitos Jumalalle Karistakin. Saa palvella elävää Jumalaa. Mulla on tekstiäkin täällä vähän niistä, jotakin teille. Päiväkokous on kuitenkin semmoinen kokous, että kun mä itse menen seurakuntaan, niin mä toivon aina, että Jumala anna mulle jotakin evästä, matkaevästä. Täällähän päiväkokouksessa hyvin monta kertaa meitä ruokitaan ja Jumala tahtoo antaa sitä elämän leipää ja rohkaisua tälle kilvoituksen tielle. Tänä päivänä
Meille on niin monenlaista tarjontaa tässä hengellisessäkin elämässä. Mulla on joskus harmittaa se, kun jotkut ihmiset lähtevät juoksemaan, siis juoksemaan Jumalan sanan niin kuin etsimisessä. Lähdetään omasta seurakunnasta juokseen, että kun siellä on joku semmoinen erikoinen kokous ja erikoisia paikkoja. Ja totta kai se on, miksei se pelaa näinkin, mutta minä olen sitä mieltä, että oman seurakunnan piiristä löytyy se, mitä Jumala tahtoo meille antaa. Ei meidän tarvitse lähteä juoksemaan sinne ja tänne etsimään sitä, mikä on hyvä tie. Että onko se parempi siellä vai onko se täällä parempi. Jumalan sana on niin ja aamen. Edesmennyt vankilanjohtaja Sulo Laine oli Tampereella puhuja vierailla, Mikkelin vankilanjohtaja, ja salaitteli postikorttia sillä uskoville pojille. Se oli uskovainen vankilanjohtaja, vaikka kirkon piirissä, mutta oli väkevä julistaja Sulo Laine, raamatutuntien pitäjä. Se Tampereella käveli Hämeenkatua ja etsi postitoimistoa. Ja tamperelainen mummo tuli sinne Hämeenkadulla vastaan, niin Sulo kysyi, että tiedät sä kuule mummo, että missä täällä Tampereella on postitoimisto. Mummo katsoi pitkään vankilanjohtajan silmistä, joo, kyllä minä tiedän, se on sillä vanhalla paikalla. Siellä se on vanhalla paikalla. Ei se ole muuttunut, että sieltä sinä sen löydät siltä vanhalta paikalta. Sulo ei löytänyt ihan sillä osoitteella tätä postitoimistoa. Mutta Sulo sanoi, että näinhän se on hengellissäkin mielessä, että tänäkään päiväkokouksessa niin minä en voi teitä rakkaat sisäiset veljet, pelastuspaikka, se on siellä vanhalla paikalla. Ja minä kiitän taivaan Isää siitä, että vaikka tämä maailma muuttuu ja meitä yritetään muuttaa ja viedä sinne sun tänne, niin pelastuspaikka on se sama, missä Jeesus kantoi meidän syntimme ja sairaudemme ristin puulle. Ja siellä on aina hyvää käydä tuolla pelastuspaikalla, sillä vanhalla paikalla. Sillä on mahtavaa käydä. Katsova sitä kaivosonkolua, mistä me itse kukin on lohkaistu. Kyllä minäkin tässä joku päivä sitten, kun kotona ajattelin sitä, kun näitä kirjoja, pyhiä kirjoja luin ja ajattelin, että on se vaan merkillinen Jumalan rakkaus, että tämmöisen kekäleen sinä nostit. 73 sain antaa elämäni Jeesukselle. Jeesus löysi minut ja antoi uuden elämän. Että on se mahtavaa, että on saatellut vielä tähän päivään asti. Taivaan Isä on hyvä meitä kohtaan. Tänä päivänä moni kilvoittelija ja tuo ihminenkin, niin se kyselee, no mikä se on hyvä tie ja onko se, mikä uskonsuunta se on oikein hyvää ja onko se helluntailaisuus vai vapaakirkko vai mikä tässä olisi hyvä tie. Ei ole kuin yksi tie. Ei ole muuta tietä meille annettu, jossa meidän tulee pelastua. Jeremian kirjan 6. luku jae 16. Mä vein tänne vanhan liiton puolelle teitä. Jos mennään sitten tuolla loppupuolella, mennään tuonne uuden liiton puolelle. Mutta Jeremia kirjoittaa tällä tavalla siinä. Näin on Herra sanonut, Jeremia 6 ja 16. Näin on Herra sanonut, astukaa teille ja katsokaa, kysykää muinaisia polkuja, kysykää mikä on hyvä tie. Vaeltakaa sitä, niin te löydätte levon sieluillenne, mutta he vastasivat, emme vaella. Jeremia jatkaa, ja minä olen asettanut teille vartijat, kuunnelkaa pasunnan ääntä, mutta he vastasivat, emme kuuntele. Jeremian kirjan 7. luku, jaet 22 siitä vielä eteenpäin. Sillä en minä puhunut enkä antanut käskyä teidän isillenne polttoja teurasuhrita silloin, kun minä vein teidät
ei vein heidät pois Egyptin maasta, vaan näin minä käskin heitä sanoen, kuulkaa minun ääntäni, niin minä olen teidän Jumalanne ja te olette minun kansani. Ja maeltakaa aina sitä tietä, jota minä käsken teidän valtaa, niin että menestyisitte. Se mainitseni, että kuinka helposti me ihmiset astumme aivan kuin sinne omaan tahdon tielle. Pois tästä Jumalan suunnitelmasta, niin kuin Israelin kansakin siellä kapinoi ja Jumala rankaisikin sitten omalla tavallaan Israelin kansaa, mutta Jumala puhui Israelin kansalle ja puhui meille tänä päivänä. Ei ole kuin yksi tie, se on se hyvä tie, mikä löytyy, se lähtökohta on siellä Kolkatalla, mistä mainitsin. Siellä on se elämäntien lähtökohta ja sitä meidän tulisi vaeltaa. Tänä päivänä me elämme aikaa, jolloin tämä syntikysymys on jotenkin hiipunut sillä tavalla, ei julisteta enää syntiä synnyksi, hyväksytään tavallaan joitakin asioita, mitä silloin kun minä tulin uskoon, eli automaattisesti, että ei tämä kuulu uskovalle, ei tämä kuulu uskovalle. Meidän tulisi joskus ihan mennä käymään Jumalan kanssa oikeutta keskenämme Jumalan kanssa, että ja puhdistautua kaikesta sikä, mikä tämä maailma meihin tarttuu. Kysellä Jumalalle. Ja kyllä me monta kertaa, kyllä näistäkin pöntöstä on varmaan ihan selkeästi kuulunut monta kertaa pasun ääni. Että näin pitäisi vaeltaa, mutta ei se vaan tahdo mennä läpi, että niin kuin on mennyt minulle samalla lailla, että kyllä hyvin puhut, mutta on vaikea vähän toteuttaa. Mutta kyllä Jumala sanaa täytyy olla terävä ja voimallinen. Se täytyy meitä riisua. Se täytyy myös meitä puhdistaa, että me astuisimme verellä pestynä, niin kuin laulettiin, Jumalan kasvojen eteen. Sinne ei mennä syntisenä, ei mennä taakkoinemme eikä urheinemme, vaan sinne mennään verellä pestynä puhtaana Jumalan lapsina. Ja sitä varten on Jumala sanansa meille antanut, että me toteuttaisimme sitä Jumalan sanaa. Se ei ole aina niin yksinkertaista. Taipua Jumalan tahdon alle. Mutta kyllä Jumala taivuttaa, niin kuin Jeremia sanoi, että taivuttele Jumala minua, taivuttele. Hänellä on omat konssinsa meitä taivutella. Kuulkaa minun ääntäni. Meillä on semmoinen valikoiva kuulokin. On merkillistä, että silloin kun se niin kuin satuttaa, kolahtaa, niin se jää niin kuin vähän pörräämään tuohon, että no. Se ei mene niin kuin läpi. Mutta sitten kun joku semmoinen miellyttävä, oi kun oli miellyttävä, kylläpä oli hauska, hieno. Mutta meillä on joskus niin kuin tuolla tapaus, Junttila Vilja oli sillä pohjoisen, Nuorgamin ensimmäinen kauppias, pohjoisin kauppias, oli meidän perhe tuttu, Ville, lappalainen, Junttila Ville. Se oli siellä Toivokassa, asusteli siinä elämänsä loppuehtoona ja sitten muutti kyllä ihan sitten vielä Ivaloon takaisin. Mutta se kävi meille ja se tuli yksi kerta sitten vaimo, kun oli terveyskeskusta töissä, niin sanoi, että kuule, mulla on kipiä korva, että Raija, mikähän mun korvassa, se on niin kipiä. Niin Raija sanoi, että siellä on varmaan vaikkua huheella. Minun korvassa ei ole vaikkua, sanoi Ville. Ei ole minun, se on vaan kipiä, eikö se voisi lääkettä antaa. Raija sanoi, että ei kun huheella, että ei siellä ole mitään, se on niin puhtaa, se on vaan kipiä. No ei se antanut, lappalainen on lappalainen, ei se antanut huheella. Mutta se tuli sitten, lähti Ivaloon ja sitten kävi vielä kipeämmäksi. Se täytyy mennä ihan lääkäriin, terveyslääkärin vastaanotolle. Lääkäri sanoi, että no niin, nyt huellaan Ville sun korvat. Ja sanoi, että voi, se päivitteli, se laittoi sinne liotusaineita. Ja
sitten aikansa sitä ja sitten ruuttasi sieltä, niin Ville sitten sanoi, että no mikä sieltä tuli sieltä korvasta, niin lääkäri katsoo Ville ja sitten kuulee, sieltä tuli riekon paska sieltä sun korvasta. No anteeksi tätä sanaa, mutta se oli näin sanottu ja joskus mä ajattelin, että me ollaan joskus hengellisen mielessä, että meidän korot on niin tukossa, että emme kuule mitään Jumalan sanaa. Emme halua kuulla. On niin kauheat tukokset. No ei meillä riekun kakkaa meidän korvassa kyllä ole, mutta Jumala suokoo meille kuulevat korvat. Se ja antaa Jumalan sanan vaikuttaa tahtomista ja tekemistä. Se painus meidän sydämen maaperään. No, Ville kyllä sitten myönti, että olisi pitänyt sillä toivokassa huuella ne korvat jo ehkä imariin lähteä. Mutta tänä päivänä, kun tuossa mainitselin tästä, kun siinä kysytään tiestä. Mä olin Raijan kanssa vuosia sitten oltiin tuolla Saksassa aktiossa. Ja kun siellä on 3 kaistaa autolla ajaa. On 80 semmoinen ryömimiskaista, missä ajaa rekat ja 80. Sitten on se keskikaista, sinne 160 saa ajaa. Sitten on se vasenkaista, niin sinne saa ajaa autolla niin paljon kuin autosta lähtee. On se hurjaa menoa, kun minä siinä köröttelin 160 siinä Kallioitorman autolla. Ja hirvitti, kun minä hujahti autoja ohi siinä vasemmalla kaistalla. Ja no ajettiin sitä satoja kilometriä ja sitten tuli yksi semmoinen paikka, niin oli semmoinen pari peltikasaa, niin siinä sanoi yksi sinne, että siinä on tapahtunut sitten se kolaari. Mä ajattelin, että joo, näin se on, kun liian kovasti mennään. Mutta mun jälkeenpäin tuo pikaan tie, meillä on joskus tämmöisiä hengellisiä pikateitä. Me valitsemme semmoisen hirveän vauhdin ja kiireen ja haemme semmoista jotakin ja lähdemme tavallaan niin kuin pois Jumalan suunnitelmasta. Sille tielle, mitä Jumala on meidät asettanut. Lähdemme semmoiselle hengelliselle pikatielle. Ja ikävä kyllä minun on nähnyt niitä hengellisiä kolaria liian paljon. Haavoittuneita, rampaantuneita ihmisiä, perkeleen pettämiä ihmisiä. Sivuun joutuneita ihmisiä, kun ovat lähteneet vikatielle. Ovat tavallaan niin kuin eksyksissä. Jumala suokoon meille armoa, että voisimme kulkea ja kuulla pasun ääntä. Siellä kuitenkin Jeesus jäähyväis puheessaan sanoo Johanneksen evankeliumin 14. lukuun. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, uskokaa Jumalaan, uskokaa minuun. Minun isäni kodissa on monta asunsijaa. Jos ei niin olisi, sanoisinko minä teille, että minä menen valmistamaan teille sijaa. Ja vaikka minä menen valmistamaan teille sijaa, tulen minä takaisin ja otan teidät tyköni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Ja mihin minä menen, tien sinne te tiedätte. Tuomas sanoi hänelle, Herra, me emme tiedä, mihin sinä menet, kuinka sitten tietäisimme tien. Jeesus sanoi hänelle, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän tyköön muutoin kuin minun kauttani. On se mahtavaa kuitenkin kaiken tämän keskellä meidän tiedottaa se, että ei ole muuta tietä. Ei ole oikopolkuja, ei ole pikateitä. Ja kyllä se sillä tavalla, että tämä meidän yhteen, tämä matkamme tässä pimeässä maailman illassa, niin se ei ole pikatietä, vaan se on montakin kertaa polvitietä. Siellä on paikkoja, missä tätä elämäntietä kilvoitellaan, niin monta parannuspaikkaa, pysähdys, lepohetkeä,
saa viipyä Jumalan pyhien kasvojen edessä, puhdistautua ja kokea Jumalan anteeksi antavaa, puhdistavaa voimaa. Kyllähän joskus elettiin joskus semmoista lakihenkistäkin elämää. Silloin kun minäkin uskoon tulin, niin kyllä se oli niin ja aamen, että siltä ei sitten, se oli kerta poikki, että sillä ei armoa annettu eikä tunnettu. Tytöt, naiset täytyy olla nuttura päässä ja pitkät täytyy olla hameet, helmat ei saanut liian ylhäällä olla. Ja joskus sanoi, että läskipohjat, kengätkin oli syntiä. Että kyllä siellä oli, mutta jotakin siinä vanhassa ajassa, en minä halua teitä vanhaa ajaa mikään viedä viipuriaikoihin, mutta siellä oli jotakin kuitenkin hyvää. Jotakin hyvää siinä vanhassa ajassa oli, että kuitenkin siellä oli Jumalan pelkoa ehkä enemmän kuin tänä päivänä. Ehkä Jumalan pyhyyttä etsittiin enemmän kuin tänä päivänä. Silloin kun me tulemme yhteen, niin me tulemme Jumalan pyhien kasvojen eteen. Silloin kun me olemme yhdessä, niin me täytyy tiedostaa, että me olemme Jumalan pyhien kasvojen edessä. Ja siellä, missä Jumalan seurakunta verellä pesty, lauma kokoontuu, niin siellä on pyhän hengen ilmapiiri. Ei tarvitse tehdä jotakin ihmeellistä pyhän hengen ylistysiltaa tai pumpata jotakin. Se on siellä. Jumala, Jeesus sanoo, kun minä menen pois, niin minä annan teidän keskuuteen pyhän henkeni. Tuohon tilanteeseen minäkin, tuohon pieneen temppeliin, kun 73 menin humalassa, niin ei mulle tarvinnut kenenkään sanoa, minä näin, että mä tulin semmoiseen paikkaan, että siellä oli pyhän hengen ilmapiiri. Se teki minut. Ei se saarna tehnyt, kun Salokankaan torsti yritti jotakin saarnata. Ei se vaikuttanut yhtään mitään, kun se näki, että Särkän Pauli tuli sinne takapenkkiin. Niin ei se vaikuttanut se torsti saarna, mutta se ilmapiiri. Ensinnäkin kun nuoret tulivat laulamaan sinne kuppilaan pitkän kirjan lauluja, verilauluja, ison kitaran takana siellä seisovat ja lauloivat. Käy yrttitarhasta, polku vie kolkatallessa ja muita näitä pitkän kirjan lauluja ja silmät paloi kuin jarruvalot. Niin minä oikein säikähin, että hyvänä aika, mistä tämä joukko on tulossa. Minä olin siellä kuppilassa kuin vanha kyntöruuna tukka silmillä ja pitkä juomputki päällä. Se heijasti Kristuksen rakkautta. Ne on eläviä kirjeitä. Ja se sytytti minut, mutta minä lähden katsomaan, mistä tuo palo on lähtösi. Ja sille reisulle jäin. Ei sillä tarvinnut sirvoja saarnoja. Minä tunsin syntisyyttä jo, kun minä tulin sinne penkkiin. Minä häpesin itseäni, olin siinä kunnossa. Minä häpesin omaa elämääni, häpesin omaa itseäni. Sitten kun minä rupesin laulamaan tuota laulua, olin pyörteissä maisten huvien, sydän kauhua tuskaa paeten. Ja mun nauttiva luultiin onnestain, mutta nähnyt ei kenkään tuskiain. Minä ajattelin, että on aika venkuloita nämä helluntalaiset, äitimuuri on vasikoinut minun elämäni ja no, murjassu mun elämästäni laulu oikein. Mutta tultiin siihen säkeistöön, seitsemänteen säkeistöön tuossa ihanassa laulussa, mutta taivaassa näki hätäni. Hänken ristillä kuoli eestäni, loisti rakkaus hänen haavoistaan, tuskat sieluni poistui kokonaan. Ja minä kuin janonen juoppa, joka kiposta ja kupista otin, mikä kaverit tarjosivat, niin kun se laulutekijä lauloi, nyt mä löysin jo elon lähteen, siksi kuljeen enää etsien. Ja siitä lähteestä, kun mä ensimmäiset hörpyt otin, niin mä tulin siihen, että nyt tultiin niille juottoojille, missä Jumala tahtoo puhdistaa, antaa uuden elämän ja ajatelkaa ne pahat teot, kaikki mitä minä elämässä olin tehnyt, kaikki litkut juonnut, niin Jumala kun antoi sen annin, hän puhdisti kerta kaikkiaan kallilla sovintoverellä. Tuo pyhä ilmapiiri sai sen aikaan. Jumala, antakoon meille
sitä valoa. Niistäkö meidän kynttelemme, että kun uskota osaton tulee meidän temppeliimme, sen tietää, että me on tullut siihen Jumalan lasten joukkoon. Siellä ei tarvita hirveä väkeviä saarnoja, vaan pyhä hengen ilmapiiri. No, kyllä minä muistan ajat, kun ihmisiä meillekin kastettiin. Oli sellainen, en ollut uskossa, oli semmoinen ahtosamontaja kokoinen silloin, kun Janikin oli. Mä katselin, kun meidän saaren rannassa kymmenittäin kastettiin siellä. Siellä oli kirkkoväkeä, luterilaisia oikein pitkä rivi katsomassa, että irvistelivät siellä, kun ne kävivät kasteella. Mä oikein ajattelin, että voi kun tulisi vielä tämä aika, että kymmenittäin ihmisiä tulisi uskoa ja antaisivat elämänsä Jeesukselle. Mutta tämä tie, minkä Jeesus meille Golgatalla avasi, se on pyhä tie. Hän on verellä viitoittanut perille asti. Ja kun Raamattu sanoo, että ei hullukaan eksy tällä tiellä. Ja minullakin ne sanovat, että kun en ollut uskossa, niin sanoo, että se on ihan sakopää, hulluhan se on se särkänpää. Sitten kun minä annoin elämäni Jeesukselle, niin sanoo, että nyt se on psykopaatti ihan. Se on toivotonta. Nyt ne pilas koko ukoon. Siis pilasivat. Minä ennen pelotteli ihmisiä sillä omalla kylällä, niin sitten kun minä tulin uskoon, niin sitten sanoin, että no nyt se on meni ihan pilalle. No kyllä ne on nyt tullut toiseen aatokseen jo. Jotkut sanoisin, kun tulin uskoon, niin Raijan kanssa seurustelin, niin se oli Raijan pysäyttänyt yksi taksimies, sanoi, että heitä jo hupattelemasta sen pojan kanssa, että jos se vuodenkin on uskossa, niin minäkin annan elämäni Jeesukselle. Ei antanut. Espanjaan johonkin sinne kuoli kesäloman reisulle ja jäi. Ei pitänyt lupausta. Jumala on pitänyt huolen ja Jumala pitää meistä huolen. Ja tänäkin päivänä ja tässä hetkessä on se mahtavaa, kun saadaan astua taivastietä eteenpäin. Ole sisäreni ja veljeni, olet onnellisessa asemassa. Olet onnellisessa asemassa siitä, että olet verellä pesty Jumalan lapsi. Mä oikein ajattelin, siinä joku voitti, onko se eurojackpotti, kun se oli 90 miljoonaa, kun se on. Mä ajattelin, että miltä se tuntuisi, Pauli, jos mä ajattelin minulle 90 miljoonaa kouraa ja tämä usko Jeesukseen. Kummanko sinä valitsisit? Niin kyllä minä 90 miljoonalle potkasin noita sinne menemään. Kun ei tätä osteta, tätä pelastusta kullalla eikä hopealla, vaan Jeesuksen kallilla verellä. Ja minäkin tiedän, mistä minä olen lähtenyt, mistä minä olen noussut, mitä minä olen saanut tehdä näiden vuosikymmenien aikana. Ihmissielu meiltä kallisti ostettuilta maailman orjatorjilta. Jeesus on kalliisti ostanut sinut ja minut. Kalliin hinnan maksanut meistä. Hän ei ainoastaan lunastanut meiltä siltä synnin orjuudesta, missä sielunvihollinen kävi kauppaa meistä. Ei ne ostanut ainoastaan tätä aikaa varten, kun hän lunasti meidät iankaikkisesti omakseen. Se on iankaikkisesti lunastettu Jumalan lapsi. Ja pian koittaa se päivä, jolloin portit aukeavat. Vielä on työ kesken, vielä julistamme evankeliumin sanomaa. Mutta kiitos olkoon Jumalalle siitä, että me olemme sitten kiitollinen tästä Jumalan sanasta. Eräs kaveri, Naatrin Matti, Kari tietää Naatrin Matti. Matti oli kassakäyvä omaa koulua ja taistelua siellä usko alkumetreillä, kun Matti tuli uskoon. Ja Raijakin sanoi, että kyllä herkiä, jos se Matin kanssa ei sitä tule yhtään mitään. Että sinä jaksa sen kanssa vääntää ja kääntää. Mä että enhän minä väännä eikä käännä, Jumalahan se tätä mistä kääntää. Ja haluaa saada omakseen. Niin sitä tuli sitä epäonnistunut Matinkin elämään. Ja Matti sitten sanoi, että yksi ilta se soitti mulle sitten, että kuule Pauli, kun sinä olet näin kauan ollut uskossa, niin ne on nyt joku konsti, että millä tällä pystytään päästään tähän taivastielle ja näistä syntikysymystä kokonaan eroon. Minä sanoin, että no hetkinen,
Anna aamuaika, huomiseen aamuaika. No joo, mutta aamulla soita ja se soitti kyllä hyvin aikaisin. Se sanoi, että no puhalla pihalle nyt. Mä sanoin, että no joo, kyllä. Ja Jumala, kyllä mulla on Jumala sitten, se antoikin sen vinkin. Matti soitti ja Matti sanoi, että no niin, mikä se on. Mä sanoin, no onko sulla siinä se Raamattu lähellä, että on. Minä tänä aamuna yritin sitä lukea, mutta kyllä se on kuin vaskeja, ei sillä tahtu olla mitään. Niin minä sanoin, otapa se käteen. Se Matti sanoi, että otti käteen ja sanoi, että se on siinä. Tässä se on kaikki. Jos et sä tätä ole sydämen lihalta ollut, jos sä tätä tähän rakastu, niin sä et koskaan selviä uskoelämässä. Tätä lukemalla, tätä ammentamalla. Matti, vähän aika, onko se näin yksinkertainen? Mutta niin se on. Mä että vaikka sua enkeli taivaasta tulisi ohjaamaan, niin sinä et pysy. Mutta tämä iäti kestävä sana on se sana. Meni jonkun aikaa, joitakin vuosia, Matti oli sitten meillä vankilapäivillä todistamassa, sanoi, että yhden hyvän neuvon mä oon saanut, että jos mä sitä neuvoa saanut, niin en varmaan usko se olisi. Sanoi, että mä rakastuisin Raamattuun, kun mä rupesin lukemaan uudella tavalla. Tämä on, rakkaat sisaret ja veljet, elämän leipä. Tämä on se tie, jonka Jumala meille avasi. Ja meillä on tässäkin päivähetkessä niin mahdollisuus, mikä etuoikeus tulla Jumalan pyhien kasvojen eteen. Se oli mahtavin hetki, kun Jeesus antoi Golgatan keskimmäisellä ristillä henkensä. Ja huusi, se on täytetty. Minä oikein sitä monta kertaa olen ajatellut, että silloin kun temppelin esirippu repesi ylhäältä alas asti, niin me saamme astua kaikkein pyhimpään, mikä oli kiellettyä, niin Jeesus avasi meille tien suoraan Isän sydämelle. Minä oikein kotona monta kertaa, kun iljen rukouksiin, niin minä kiitän siitä, että on suora yhteys Isän kanssa. On suora yhteys Isän kanssa ja Jumala puhuu, kun me kuuntelemme. Ja meillä on kuulovat korvat. Mä ihmettelen sitä, kun Jumala kuitenkin puhuu. Eikö puhukin? Onko Jumala puhunut teille? Kellekään? Kukaan ei puhu mitään. Minulla on puhunut. Mikähän sun vanhemmat sisaret ja... Monta kertaa olen kysynyt aina, niin vanhemmat sisaret tahtoo nostaa enemmän kättä kuin sellaiset nuoret. Vanhempi ihminen sanoo, että joo, kyllä on. Eräs tarina Tukholman kaduilta vuosikymmeniä sitten, mutta kuulin tämän tarinan. Siellä Tukholmassa semmoinen iäkkäänpuoleinen mummeli asusteli ja Jumala puhui tuolle mummelle syksyisenä iltana. Vettä satoi kaatamalla ja tuuli oli kylmä. Jumala sanoi, että otapa mummeli vaan sateenvarjoisen, lähden sinne Tukman kadulle ja kujille. Mummeli, niin kuin sanoi, että kun Jumala puhuu, niin se ei joskus aina miellytä meitä. Ja me sanoin, että ei se ole nyt tärkeää, ei, mennään sitten toisen kerran. Mutta mummu oli uskollinen. Mummu sanoi, että minä lähden, ja puki päällänsä ja lähti sinne Tukuman kadulle. Ja ihmetteli, kun käveli siellä, että mitä kummaa varten tässä oikein nyt sitten, että Jumala minulle tänne laittaa, tänne tuuleen ja kylmä ja sateeseen. Sitten hän pysähtyy. Hän huomaa erään kenkkäkaupan ikkunan ääressä pieni poika, avojaloin siinä on. Ja katselee kenkiä ne kenkäkaupan ikkunaa. Tuo mummu lähestyy tuota poikaa ja kysyy tuolta pojalta, että mitä sinä poika riepu tähän aikaan olet täällä ulkona ja melkein avojalo, että se on kylmä ja palellut. Niin poika sanoi, että niin sanoi, että eikö sinulla ole kenkiä? Sanoi, että ei ole kenkiä. Minä äidiltä pyysin, että osta mulle kenkiä, mutta äiti sanoi, että rakas lapsi, kun ei tahdo olla leipääkään ruokaa, niin ei ole mahdollisuus ostaa kenkiä. Mutta tuo poika sanoo tuolle tädille, että mutta
minun kaverit käy pyhää koulua ja ne sanoo, että kun Jeesukselta pyytää jotakin, niin kyllä varmasti saa. Niin minä tulin tähän kenkäkaupan ikkunan ääreen ja pyysin Jeesukselta, että anna Jeesus mulle kengät. Mummu tietää tasan tarkkaan, minkä takia Jumala oli puhunut. Hän ottaa tuosta palelevaa poikaa kädestä kiinni ja vie sinne kenkäkaupan sisäpuolelle ja pukee, ostaa sukat ja kengät pojan jalkaa. Poika tepastelee siinä, ihastelee ja katselee kenkiään tällä tavalla ja välillä katselee mummua siinä ja ihmettelee sitä ja viimein tokaase sanoo, että no ei tule oikein Jeesukselta näytettyä mummu, mutta sitten se sanoo, että sinä vaan olet sukua Jeesuksen. Ne ihmiset, jotka tekevät näitä tekoja tänäkin päivänä, ovat sukua Jeesukselle. Tänä päivänä tuolla ihmisiä palelutaa, ne on synnin kahleissa ja siteissä, on vankiloissa ja teillä kujilla ja aitovierillä. Ihmisiä palelutaa, Jumala kutsuu meitä, että me saisimme puettua heidät Kristuksen rakkauteen. Taivallinen Isä, kiitos siitä, että me saamme tässäkin päivähetkessä hiljentyvä sun pyhien kasvojen eteen. Meidän Herramme Jeesus Kristus, hän oli ylenkatsottu ihmisten hylkäämä, kipujen ja sairauden tuttava, jota näkemästä kaikki kasvonsa peittivät. Hän oli halveksittu, jota emme minäkään pitäneet. Tai Jesaja profeetta jatkaa. Mutta hän oli haavoitettu meidän rikkomustemme tähden, runneltu meidän pahan tekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi. Ja hänen haavainsa kautta me olemme parahtut. Jesaja profeetta jatkaa. Me vaelsimme kaikki eksyksiä niin kuin lampaat. Kukin meistä poikkesi omalle tielleen. Mutta Herra heitti hänen päällensä kaikkien meidän syntivelkamme. Siitä me kiitämme tässä päivähetkessä. Taivallinen Isä, kiitos siitä, että sinä tahdot tässäkin päivähetkessä meitä ravita ja kirkastaa sen tien, jonka sinä meille avasit Golgatan keskimmäisellä ristillä. Kiitos, että tuo tie on veriviitoitettu. Ja kiitos, että sinä ohjaat meitä tätä taivastielle pimennessä maailman illassa. Taivallinen Isä, kiitos siitä, että siunaat meitä. Tahdotko vapaaksi synneistäsi, oi veressä vain, voima on ain. Tullos niin rauhan saat sieluusi, kun puhdistus veressä on.